Hirsiä olen tehnyt pitkään perinteisellä menetelmällä. Ja sehän on mitä mainioita perinnettä tehdä vanhaan kunnon mies-saha tyyliin hirsiä ja mökkejä. Mutta siinä tehdessä tuli monesti mieleen, että voisiko tätä tehdä vähän joutuisammin ja hallitussa sään armolta olevassa olosuhteessa hallissa. Näin saadaan varmasti kuivaketju säilymään ja hyvä terveellinen tuote. Ja siinä aikani mietittyäni mietin, että ne täytyy olla elementteinä ne hirret, jotta ne pystytään toimittamaan myös siinä muodossa, että se on kuiva ja se ketju säilyy. Tuli haasteeksi nurkka, kuinka ne saadaan yhteen. Ja siihen sitten välähti ja sain ajatuksen lukitusta hirsikulmasta. Ja nyt se kulma on tehty. Tällä tavalla saadaan teollistettua koko hirsin rakentaminen. Voidaan toimittaa asiakkaille suoraan hirsirakennus, joka on päivässä pystyssä, erittäin tehokkaasti tehtynä, lämpimällä, lujalla nurkalla.